Pisin ja lyhyin. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapit. Hei. Hei. Teletapit telmimään. Viivitaavi. Hipsu. Lala. Pai. Teletapit sanovat hei, hei. Hei, hei. Isosali. Minne teletapit menivät? Teletapit seisoivat pitkinä. Tiivitaavi oli pisin. Tiivitaavi pisin. Niin. Pisin. Pai oli lyhyin. Pai on lyhyin. Tiivitaavi. Hipsu. Lala. Pai. Tiivitaavi. Hei hei. Kodissa on valokuvauspäivä. Jippi! Meidän pitää miettiä, kuka täällä on pisin ja kuka on lyhyin. Minä haluan olla Aleksandran kanssa. Laita selkä mun selkää vasten. Kuka on pisin? Mulla ei ole ketään paria. Ja? Kuka on lyhyin? Minä olen pisin. No minä olen tähän ja hän on tuohon asti. Kuka on lyhyin? Mä luulen, että Annukka on. Mä oon isompi. Et ole. Mä oon isompi. No et. Aleksandra ja Aava on isompia kuin sä. Hei! Mä tiedän, mitä tehdään. Seistään rivissä ja sitten ehkä näkee, kuka on pisin. Me seistään rivissä, jotta nähdään, kuka on pisin. Kabit on pisin. Minä olen lyhyin. 1, 2, 3, silli! Silli! Hassu ilme! Katso kuvaa, se on tosi hassu.
hei, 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 uudestaan, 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 pisimmästä lyhyimpään. Kavit on pisin, minä olen lyhyin. Silli! Katso kuvaa, se on tosi hassu. Hei, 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 hei! Eräänä päivänä Teletappimaassa seinässä oli iso nappi. Teletapit halusivat painaa isoa nappulaa. Paina nappulaa! Ensin Pai yritti painaa isoa nappulaa. Pai ei ylettänyt isoon nappulaan. Pai ei yletä! Sitten Laalaa yritti painaa nappulaa. Laalaa ei ylettänyt isoon nappulaan. Ai. Sitten Hipsu yritti painaa nappulaa. Oh, niin, Hipsu painaa. Hipsu. Hipsu ei ylettänyt isoon nappulaan. Hipsu ei yletä. Sitten Tiivitaavi painoi isoa nappulaa. Tiivitaavi painaa nappulaa. Teletaapero Tuokio. Teletaapero Telvimään. Teletaapero Telvimään. Teletaapero Telmi! Kaikki teletaaperot tulivat leikkimään. Dada, Umpis, Baa ja Pinkki. Baa. Ruru, Duulidi, Mimi ja Nini. Sininen! Punainen! Violetti. Oli Tiivitaavi ja Pain vuoro leikkiä teletaaperoiden kanssa. Tiivitaavi ja Pain leikki teletaaperot. Tiivitaavi ja Pain leikki teletaaperot. Hei hei teletaaperot. Ruru, Duulidi, Mimi ja Nini halusivat leikkiä Tiivitaavin ja Pain kanssa. Hei hei! Tiivitaavi ja Pai leikkivät pisintä ja lyhyintä. Tiivitaavi leikkii pisintä! Pai lyhyin! Aika oota kauan! Pisin! Minä pisin! Tiivitaavi ja Pai saavat teletaaperot oikein iloisiksi. Oikein iloiset! Tiivitaavi ja Pai pitävät teletaaperoista. Tiivitaavi ja Pai pitävät teletaaperoista! Mutta nyt on aika mennä. Dada, Umpis, Baa ja Pinkki. Ruru, Duulidi, Mimi ja Nini. Hei hei, teletaaperot. Teletapit pitävät teletaaperoista. Ja teletapit pitävät teletapeistakin hyvin paljon.
Teletappi tämä teletappi tuli niin paljon. Teletappi oli. Oi. Teletappi oli. Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Ei! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laalaa! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, Teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei! Hei hei!